Moi ja tervetuloa kuuntelemaan Kapteeni luotsaa koulutusta. Minä olen Outi Rekola, toinen tämän koulutuksen opettajista. Tässä tallenteessa esitellään käytännön tapoja, joilla valmentava johtaminen, motivointi ja palkitseminen voivat vahvistaa tiimin sitoutumista ravintola-alalla. Tavoitteena on antaa selkeät perusideat ja konkreettiset keinot, joita voi testata jo tämän viikon työvuoroissa. Tämä koulutus jakautuu kahteen osaan, valmentavaan johtamiseen ja motivoinnin ja palkitsemisen osioon. Voisit jo poimia jokaisesta osiosta yhden teon, jonka veisit käytäntöön teillä töissä. Pienikin muutos arjessa tekee eron. Mieti, mitä olisi juuri teillä helposti hyödynnettävät keinot. Otetaan siis valmentavasta johtamisesta. Valmentava johtaminen kehittää yhtä aikaa yksilöä, tiimiä, mutta myös esihenkilöä. Tavoitteena on mahdollistaa ihmisten potentiaali, ei vain paikata mahdollisia puutteita, joita heillä on osaamisessaan tai muussa toiminnassa. Tämmöinen potentiaalin vahvistaminen tapahtuu luottamuksen ympäristössä ja dialogi ja jatkuminen kehittyminen on siinä avainasemassa. Dialogilla tässä tarkoitetaan keskustelua ja vuorovaikutusta. Käytännössä tällainen dialogi on arvostavaa läsnäoloa, aktiivista kuuntelua, hyviä kysymyksiä ja palautetta, joka katsoo tulevaisuuteen, eli feed forward. Ei niinkään sitä palautetta menneistä teoista, eli feedbackia, jota ollaan totuttu saamaan. Valmentava johtaminen on kuuntelemista, kysymistä ja rakentavaa palautetta. Se on yhteistä ongelmanratkaisua. Valmentavassa johtamisessa asetetaan selkeitä tavoitteita ja opitaan matkalla tavoitteisiin. Tarkoituksena on innostaa, vastuuttaa ja valtuuttaa. Vuorovaikutus on kaiken ytimessä. Taito tukea toista ja tarvittaessa taito haastaa toinen henkilö. Mitä esihenkilöltä tarvitaan valmentavassa johtamisessa? Aina on hyvä aloittaa hieman pohtimalla omaa toimintaa ja itseäsi johtajana. Pysähdy hetkeksi reflektoimaan, että missä olet tällä hetkellä ja mihin haluaisit kehittyä. Kun coachaat yksilöitä, sinun tehtävä on tuoda ihmiset mukaan, antaa heille arvoa ja luoda arvoa henkilöiden omien oivallusten kautta. Ei niinkään kertoa, mitä tulisi parantaa, missä tulisi kehittyä, kuunnella mieluummin henkilöiden omia oivalluksia, heidän tarpeitaan ja tavoitteitaan ja sitä kautta luoda tämmöisiä oivalluksia ja tavoitteita. Tiimitasolla tiimi rakennetaan toimivaksi siten, että tiimillä on yhteiset tavoitteet ja mahdollistetaan tiimin yhteinen oppiminen ja että mahdollistetaan myös se, että tiimillä on mahdollisuudet päästä niihin tuloksiin, joita tavoitellaan. Valmentava johtaminen voisi olla myös yhteisötason valmentamista, mutta on tärkeää muistaa, että isoja organisaatioita, isoja laivoja on vaikea kääntää hetkessä ja helposti. Eli kulttuuri muuttuu, kun organisaatiokulttuuri muuttuu. Se ei muutu siten, että muutetaan sitä organisaatiokaaviota, vaihdetaan henkilöitä tai nimetään uusia esihenkilöitä, vaan kyse on ihmisten tavoitteista, ihmisten asenteista, sitoutumisesta ja siitä yhdessä tekemisen halusta. Nämä on kaikki mielenmalleissa, ei niinkään kirjatuissa rakenteissa. Valmentavan johtamisen yksi tärkeä kulmakivi on aktiivinen kuuntelu. Sanotaan, että kuuntelu on hyvin vaikeaa, mutta mitä on aktiivinen kuuntelu, kuulostaa entistä vaikeammalta. Aktiivinen kuuntelu on näkyvää. Tehdään katsekontakti selkeästi ja katsotaan, että kuuntelemalla
me ollaan läsnä ja meidän katse on arvostava, ei arvioiva. Ollaan rauhallisesti läsnä siinä kuuntelutilanteessa. Siinä ei saisi olla kiireen tuntua, siinä ei saisi olla ylimääräisiä häiriötekijöitä, jotka vie sen keskittymisen toisaalle. Kun on aktiivisesta kuuntelusta kyse, on hyvä välillä kerrata sitä kuulemaa sille henkilölle, joka kertoo asiaa. Eli ikään kuin näin varmistaa, että kuuntelu on tapahtunut ja että ollaan ymmärretty oikein se, mitä toinen haluaa sanoa. On hyvä pitää pieniä taukoja ja jos henkilö, joka kertoo, pitää pienen tauon, niin tässä kohdassa voi ehkä vähän kysyä jotain tarkentavaa, mutta tällaiset syväluotaavat kysymykset tai lisäselvitykset on hyvä kysyä vasta sitten keskustelun päätteeksi. Tärkeää on hyväksyvä asenne toisen ilmaisuun, vaikka et olisikaan asiasta samaa mieltä. Jätä omat tulkinnat kokonaan sivuun, ellei niitä erikseen pyydetä. Eli mielipiteet jätetään ihan omaan arvoon. Omat mielipiteet toisen kertomasta asiasta. Voit toistaa omin sanoin sitä, mitä olet kuullut. Esimerkiksi ymmärsin näin, korjaa jos jotain meni ohi, jolloin toinenkin saa käsityksen siitä, että onko sanoma ollut ymmärrettävä ja onko hän tullut oikein ymmärretyksi. Puhutaan tiimien keskeisestä ymmärryksestä ja siitä, että kaikilla on selkeät käsitykset siitä, mitkä on yhteiset pelisäännöt ja tavoitteet, on tällainen tiimin kanvas, erinomaisen hyvä työkalu sellaisille tiimeille. Tiimin kanvas luo yhteisen ymmärryksen siitä, mihin me olemme sitoutuneet. Se antaa selkeät käytännöt, luo meille pelisäännöt ja määrittelee tavoitteet, joihin pyritään. Tällainen tiimin kanvas on dokumentti, joka syntyy yhteisistä keskusteluista ja keskustelun tulokset kirjataan tähän kanvakseen. Ja kun kanvas on kirjoitettu, sen jälkeen jokainen tiimin jäsen allekirjoittaa, että he sitoutuu näihin tavoitteisiin, he sitoutuu näihin pelisääntöihin. Tiimin kanvas voi olla vaikka tämän näköinen, niin kuin tässä on määritelty. Tämä kanvaksen eri kentät auttaa systematisoimaan keskustelun ja rajaamaan tiimin toimintatavat. On hyvä miettiä, mikä on tiimin tarkoitus, miksi tiimi on olemassa, mitä tuloksia tavoitellaan ja minkälaisia tavoitteita on asetettu, mitä halutaan saada aikaan, miten tunnistetaan onnistuminen, mitkä on tiimin roolit, mitkä on meidän vahvuudet tai mitkä on meidän yhteistyöperiaatteet. Ja pohditaan myös ehkä sitä, että minkälaista oppimista tiimissä tarvitaan, mitkä on koulutustarpeet, jotka tiimillä on. Eli jokaiseen kohtaan täytyy konkreettisesti kirjoittaa, millä teoilla elämme arvojamme juuri meidän asiakkaillemme ja kumppaneillemme, eli miten meidän tiimi on sitoutunut, toimiva ja tuloksellinen. Tämä tiimin kanvas on saatavana myös PowerPoint-tiedostona, eli suoraan muokattavana versiona. Nyt siirrytään motivointiin ja palkitsemiseen. Ja tämä kysymys on erityisen tärkeä ravintola-alalla, jossa sitoutuneet työntekijät vaikuttaa suoraan asiakaskokemukseen, sitä kautta tuottavuuteen ja kustannuksiin. Pohditaan hieman, mitkä tekijät lisää sitoutumista ja millä keinoin sitä kannattaa tukea. Ja tässä on keskiössä motivointi ja palkitseminen. Tutkimukset osoittaa, että henkilöstön vaihtuvuus kasvattaa kustannuksia. On hyvin kallista rekrytoida uusia tekijöitä, perehdyttää henkilöitä ja odottaa, että henkilöt oppivat tiimin tavoille, oppivat oikeat käytänteet ja ovat tehokkaita työntekijöitä. Sitoutuneet työntekijät on yritykselle arvokkaita ja tuottavia.
Ravintola- ja matkailualalla sitoutumiseen vaikuttavat erityisesti johtaminen, työn joustavuus, merkityksellisyys sekä mahdollisuus hyödyntää omia vahvuuksia työssä. Herzberg erotti työtyytyväisyyttä lisäävät tekijät ja työtyytymättömyyttä vähentävät tekijät. Pitkät sanat, mutta nämä eivät ole toistensa vastakohtia. Työtyytymättömyyden poistaminen ei automaattisesti lisää tyytyväisyyttä. Toisin sanoen, mikäli olosuhteet ovat hyvät, ne eivät yksinään synnytä huippusuoritusta ja lisää työtyytyväisyyttä ja motivaatiota, vaan tarvitaan myös työn sisäistä merkitystä ja kokemusta sisäisestä kasvusta ja onnistumisesta. Sisäinen motivaatio syntyy, kun tekeminen on itsessään palkitsevaa. Avaintekijöitä tähän on uteliaisuus, oppimisen ilo, autonomia, eli mahdollisuus toteuttaa työtehtäviä itsenäisesti ja saa vaikuttaa siihen, minkälaisia työtehtäviä itse tekee, pätevyyden tunne sekä kehittymisen tunne. Nämä on semmoisia merkityksellisiä, sopivia haasteita. Myös flow-kokemukset ja sisäinen palkitsevuus, esimerkiksi ilo ja ylpeys hyvin tehdystä työstä, nämä lisää sitä sisäistä motivaatiota. Ne synnyttää pitkäaikaista hyvää suoriutumista ja asennetta ja yhtä kaikki lisää sitoutumista työhön. Ulkoinen motivaatio perustuu taas ulkopuolelta tuleviin palkkioihin tai paineisiin. Raha ja bonukset on selkeästi tällaisia ulkoisia motivaation lähteitä, eli saadaan työstä tehtyä palkkaa tai onnistuneista myydyistä suoritemääristä tiettyjä bonuksia, mutta myös arvioinnit tai sosiaalinen hyväksyntä, rangaistuksilta välttyminen tai kilpailu, niin ovat tällaisia ulkoisia motivaation lähteitä. Myös status tai maine, minkälaista kunniaa me saadaan tehdyistä töistä tai onnistumisista, niin nämä on sellaisia ulkoisia motivaation lähteitä. Eli ne voi käynnistää toimintaa, mutta pitkäkestoisen motivaation ytimessä on melkein aina sisäinen merkitys, eli se oma halu onnistua, tehdä hyvin, saada siitä hyvin tehdystä työstä tyydytystä. On hyvä tiedostaa, mitkä on hygieniatekijöitä, eli niitä perustekijöitä, joiden tulee olla kunnossa. Tällaiset niin sanotut hygieniatekijät on tekijöitä, joiden oletusarvo on, että ne toimii. Esimerkiksi palkka on hygieniatekijä. Kun palkka tulee säännöllisesti, sovitusti, sovitun suuruisena tilille, niin se ei itsessään lisää motivaatiota, vaan se on hygieniatekijä. Mutta jos palkan maksussa on ongelmia, se lisää välittömästi työtyytymättömyyttä. Eli hyvin hoidettuna se mahdollistaa tekemisen, mutta ei motivoi. Huonosti hoidettuna nämä hygieniatekijät turhauttaa ja yksinään ne harvoin kuitenkaan synnyttää minkäänlaista intoa tai ylpeyttä tehdystä työstä. Aineellisia palkitsemisen keinoja on peruspalkka, bonukset, erilaiset työsuhdeedut, kuten lounasetu, liikuntaetu, kulttuurietu, autoetu, hyvät työvälineet, vakuutukset, työterveyspalvelut. Eli tällaisia konkreettisia rahallisiakin etuja, jotka tulee peruspalkan kanssa ja peruspalkan lisäksi. Nämä on aineellisia ja näiden tulee olla hyvin läpinäkyviä ja yhdenvertaisia. Jos meillä on vaikka liikuntaetu, niin tämän täytyy olla hyvin läpinäkyvää nämä määräytymisperusteet niin, että kaikki työntekijät saavat edut samansuuruisena.
Aineettomia palkitsemisen keinoja on ehkä astetta haastavampi määritellä. Aineetonta palkitsemista on monet arjessa tapahtuvat pienet huomiot ja kokemukset. Kiitos ja tunnustus, jota saadaan jopa työkavereilta, ihan keneltä tahansa työyhteisön jäseneltä tai esihenkilöltä. Nämä koetaan arvostuksena ja hyvin merkityksellisenä. Nämä on aineettomia palkitsemisen muotoja. Toki mahdollisuus esimerkiksi koulutuksen hankkimiseen tai osallistuminen erilaisiin mentorointiohjelmiin on tällaista aineellista palkitsemisen muotoa. Tai jos me päästään vaikuttamaan työyhteisöä koskeviin asioihin tai meidän urapolku etenee töissä ja osaaminen laajenee, niin nämä on myös aineettoman palkitsemisen muotoja. Ja osaan aineettomista palkitsemisen muodoista pystyy vaikuttamaan heti. Ei tarvitse lisäkustannuksia tai suurta ohjelmaa siihen, että päätetään ruveta kannustamaan tai kehumaan työkaveria. Mutta täytyy muistaa, että näitä erilaisia aineettoman palkitsemisen muotoja, niitä voi nimetä ja tunnistaa siellä työyhteisössä ja siten ottaa osaksi käytänteitä ja käytäntöjä ja lisätä sitä kautta myös sitä työhyvinvointia ja motivaatiota. Tässä dialla on esitelty lähteitä, joita tässä materiaalissa on käytetty. Valmentavan johtamisen lähteinä on käytetty pääasiassa tätä Ristikankaan valmentava tiimin johtaminen teosta ja sitten motivointiin ja palkitsemiseen on käytetty alempana määriteltyjä lähteitä. Jos haluat syventää osaamista, niin näihin lähteisiin kannattaa tutustua. Toki teemasta, aiheesta on kirjoitettu paljon erilaisia tutkimuksia ja kirjoja, joihin voi tutustua myös. Tämän materiaalin taustalla ovat Eeva Puhakainen ja Outi Rekola. Kiitos osallistumisestasi tänään. Tämä materiaali on tuotettu Menestysresepti-hankkeessa.